oikein oot? I don't see you! Ai sä oot tuolla, mä näen sut nytte. Let's go! Tuu tänne mulla. Mä oon tulossa sinne. Voi vittu tuohon maailman päälle. Kuolla tänne samaan tien, mennään tänne näin. Nää on nopeita onneksi, vaikea osua näihin. Jes, me tultiin tämmöseen nyyppäsarjaan. Katoppa montako mediumia tuolla. Hei, tää on sama paikka. Mä en tykkää tästä kentästä. Tää on liian avoin. Niin onkin, ei oo mitään paikkaa muuta kuin nuo talot. Mennään sinne. Ja nekin on semmosia, että ne menee ihan perseelle, että niitä kerran räiskäsee. Voi Tonikseen vähän mäilee tossa. Pitäisikö saatana ampua? Tulee koko asia heittolle. Mä menen tuon mökin taakse. No niin, siinä meni taas paskahussi. Taisin hyvän aikaa tossa hämäillä ja... Haluatko sä nähdä miten tuhotaan tommonen homo? Koska ampua? Saksalainen sä. Sinne meni. Kato kun mä ammuin sitä pahasti. No hyvä, se ei tuhonnut sentään koko. Ammunko? Saatana mua et ammu. Ai homo. Ammun nyt se saatana! We've killed a friendly. Niin. Mikä hinti? Niin, se saatana hintti alkoi mua ampua. Ihan vammanen. Hyvä suunnitelma. Time to roll out. Mä tuun sinne. Mä seuraan sua. Vai pitäisikö jäädä tähän näin? Kato kun... Tuolla on jo yksi. Tuolla vuorella. Tuo auttaa mua. We nailed it bad. Ketä sä ammut? Tota on Mr. Iceman. Mä tapoin se. Yes. Joo, Mä- Miikats. Joo, Mr. Iceman. Hieno Tuu Miikats. tän bunkkerin taakse. Kato kun tästä sä voit ampua muita. Nyt lähtee toinen. Ketä sä oikein suuttelet? Tuo Oi auttaa. vittu, tuolta tulee nopeasti joku homo. Oi mä kuolen. Joo, ne ampuu mun kuskukin homo. Sä kuolet kohta. Mä tuun auttaa sun. Ei auta enää. Homojan. Homo. Mulla on 140 HP. Se on tuolla talon toisella puolella. Dammit, tuo tulee toinen ja hito luja. Miten tuo menee noin lujassa? Ammu se Miika. Painitti. Penetration. Vittu. Se ei näe mua, mutta mä näen se. Ammu painitti. Se näkee kohta sut. Jee, mä osuin siihen! Destroyed. Ammu painitti. Ei! Paina! Ei! Just for it. Everyone get out. Sait sä tapettua 2 tässä pelissä. Hyvä. Hei jees, me vallataan nyt tukikohtaa. Älkää kusko. Tuolla kaukana. Sitä yksi on jäänyt tänne jumiin tänne kiven väliin, näetkö sä? Tai Mä näin. tie. Syykää laakkeri. Kato, kenelläkään mulla ei oo medium kakkosta. Mitä sillä pitäis tehdä? Pitäisikö jäädä tähän kämppään vai pitäisikö lähteä johonkin? Mä jään kämppään, jos tuossa on sellainen bunkkeri, niin mä jään kämppään. Mulla on hyvä kämppipaikka. Mä tiedän hyvän tässä. Move out. Ja nää on aika pommeja tykkään. Tää ei oikein jaksa mennä ylämäkkeen. Tuolla on joku. Se on kaukana. Se on tuolla saarella. Oo, sinne asti ei kyllä kanna. Kyllä kannattaa. Pitää vaan saada ampua. Tuolla on toinen. Mä näen se tästä. Oi varo, tuolta tulee hirveä sotajoukko ja tuolla mäen päällä on vielä toinen jätkä. Se on siellä samassa paikassa suunnilleen. Tuolla on yksi, mä näen ne. Ammu toi vittu lordi. Missä hitossa se on? Se meni piiloon. Penetration. Mä osuin sitä!
Se on tossa alapuolella. Ai, mua ammutaan! Mä toistan, mua ammutaan! Tuokin! Tää vitusta tuolta! Hirveä tykitys. We've repaired the engine, but we Toista, keep me ollaan going. kuseessa. We're done for. Everyone get out. Siinä alhaalla oleva saatarasti, varo! Mä hyppään tänne. Kuoleman loukkuun. Siellä oli 3 tankkia, et sä ois voinut pärjätä edes niille. En oiskaan. Let's see what the god have bring to us. What? Näet sä mun tykkiä? Se on tällainen, joka ampuu monta kertaa. Tum, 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 tum. Ja mä laitan vielä sinappiranut. Hei, mennäänkö sinne kämpimispaikkaan, missä mä olin? Tuu perässä. Sä voit pitää sitä, että kukaan ei tuu sieltä, niin... Tuuksä? Missä sä edes oot? Mä oon tässä sivussa, susta katsottuna vasemmalla. Jaa. Seura... Let's get this show on Mihin sä the niinku road. meet tästä? Seuraa mua, mä menen tonne kämppään. Mitä vittua? Mennäänkin tää monta. Älä mene sinne! Siellä on joku ukko sua tähtää tuo natsi. Äkkiä junarajalle. Tuolla meidän takana ne yrittää saartaa meitä. Mä pystyn, kun mä en tiedä mistä mä ammutan. Jes. Pisti jonkun homon paskaksi. Vittu mua ammutaan. Tuu jelppaa, kaikki punaiset tulee mua kohti. Tuu sä tänne näin. Mä en pysty. Varo, sua kohti tulee se eestä suoraan joku. Ammu johi. Oi vittu mä oon sähnällä. Kuka saatana mua ampuu? Tuolla meidän beississä on väkeä, mennään antaa niille selkäsauna. Tuu. Siellä. Enemy is hit. Mä kusin. Oi sä oot siinä. Vittu Mä mä kusen. kusin. Täällä on 3 vaunua. They've hit our engine. We can't move. Joo mä tiedän kaikki. Done for. Mä Everyone kusin. get out. Tapetti. Ei! Joku vei multa. Ei! Minä Se oli sinä. Siinä on toinen. Tossa. Through. Auta! Mä jäin kiinni. We're done for. Tapetti. Everyone get out. Oitas mä neuvoisin. Täällä on teddy bear, varo. Ei vittu mä tein sen damagea, mutta se teki muu kanssa. Onks sulla sirpaleita? Ammun niitä, niin ne vaikka... Noniin, tapoit. Oo, persikele. On. Ei myynyt mitään Chinese matapakoihin koskaan. Ei varo... Siinä kirkoessa. Oi vittu. Iso tarkki. Se tulee läpi. Siinä ammu. Osuma! Ei varo, se ampuu sut. Oi vittu! Se tulee kusipää tankki. Pikapappa. Justi tuolla Jau. nopea ja... Nopea merkkalainen. Niin meillä on enää toi saatana sombra hengissä. Mä tuun sun takana, mä otan tässä sivusta. Meissä, kato sä, ettei kukaan tuu meidän päälle. Hei! Täällä on sivulla joku. Tuolla, mä näen sen. Nyt tosta osuma. Joo. Tää vittu on selkiä murtaisi. Hyvä. Ei vittu se meni piiloon. Mä näen sen. Mä pistän sille sinappia naamaan. Joku menee tappaa sitä. Tapoiks sä se? Joo, hyvä. Joo ammuin. Nyt se tulee. Tuleeko? Siis tuo... Ui, Ei vittu. Tapettiko sut? One of our tracks was hit. Ei ihan vielä.
Nyt. Sylkäbolan. Se kuolee ihan justi. Leile salami. Meikäläisellä on nimittäin sinappirannu. Meikäläinen pitää nää paskaksi. Ja vaikka et asu, niin ammu silti häiritä. Siitä on aina hyötyä. Siinä... Osunko? Ei hitto. Ui mikä hitto tuossa? We just dinged him. That one didn't go through. We didn't even scratch them. Ui saatana. Se on kun viitosluokan tankki saatana. Ei pystymään suojelemaan ja... Bounced off. Mikä tuo Donefros on? Mä en saa, se on viitosluokan tankki, mä en edes voi naarmuttaa sitä. Mitä hittoa? Mä yritän ampua sitä ja se ei tuu. Spissi eikä jytky. Oh! Ja nyt se tulee päälle saatana. Meillähän on sisällä paikat. Voi vittu täällä ammutaan mua. Ei. Sori, mun peli on menetetty. Ei haittaa, hyvä että puolustit. Oi vittu. Valtaas nyt tän tukikohan nopeasti tän mun kanssa. Mä kuolen. Hitto meikäläinen kärkky ja lähtee karkuun. Jes, joku mun kaveri kilsi. Ei vittu. Nyt me tultiin pahariin. No. On hyviä tankkeja. Nyt on pahoja tankkeja. Tai takusta. Vittu tästä tuleeko se porukka? Joo, niillä ei ole yhtään tankkia. Siinä on eka. Enemy is hit. Ammu. Track hit. Mä asuisin, varo. Sattuu mun eessä. Varo. They're hit. Penetration. Got him. Joo, sä tuosit sen. Nää kysyn. Ammuttiinko sut? Se ei tehnyt mun damagea. No niin, nyt se teki. Voi vittu. Mä oon ihan noihin läpipanoksiin. Joo, se ei tehnyt mun damagea. Mä pääsin karkuun. Mulla on 4 HP. We've just dinged him. We didn't penetrate their armor. Vallu Jane. Mä en tee Aivan siihen viikattu. vähän jälkeä tule pety. Eikä ois viisata tekkaan. Jep. Vitun nopeasti. Tuo Halidor ei mitään. Mikä sen nimi on? Se on Peti. Katoppa, minkä levyinen tankki se on. VI, eli paljonko se näyttää 4? Sillä on yhden tierin voimakkaampi kuin meidän. Vei, joo. Hei, tossa on tuossa mäen päällä vihollinen. Se kaata noita sieltä alas. Voi perkele. Sos. Critical engine Meikäläinen. damage. We're stuck here. Stay around. We're Tappu finished. siitä. Se tappuu. Niin mäkin. Tappaaksi sut?